sunnuntai-iltapäivää. Nyt kun toi kärry tuossa vielä on, lauantai reisun jäljiltä, niin mä ajattelen, että kun mulla on sovittuna tuolle Jetalle talveksi hallipaikka tuossa, kylmä halli kylläkin, mutta katon alla tässä kotonurkissa, kun kaiken näköistä on, niin täällä on vähän katon alustila rajallinen, niin mä vien ton sinne poikain crossheatti.fi hallille. Siellä on iso kylmä halli, lämpimä hallin lisäksi, niin sinne kylmään hallin katon alle. Talveksi ei isomaan. Siellä sitten vaan tarvitsee pistää vielä, tehdä pressua sinne laittaa päälle, mutta pölyyntymiseen estämiseen. Mutta en mä nyt vie sen nyt sunnuntai, kun tällä hetkellä nyt ei tule ihan pienen pien tihkuun, kun sitä on sadellut eilisen puolen päivän jälkeen aamu 8 mennessä täälläkin melkein 20 milliä tuli vettä. Niin, ja näyttää taas illaksi ja yökseeksi sadetta ja huomisellekin. Nyt on tämmönen hetki, niin mä ajattelin, että mä nyt ainakin vien ton volkkari sinne pihaan. Jollei siellä ole ketään hallilla paikalla, niin en mä voi kärryä jättää sinne, kun ei saa sitä lukkoon. Mutta vien ton bolsu nyt sinne ainakin, että tipauta sinne pihaan. Että jos huomenna sateelee, että jos siellä porukkaa paikalla, niin ei tarvitse muuta kuin kärry tipauttaa sitten sinne. Sinne sitten niin. Mäpäs käyn nyt toin nakkaamassa tuonne ja katsotaan sitten mitä myöhemmin aikana on se. Mitäpä sitten eilen lauantain aikana oikein olikaan ohjelmana. Siitä tulee video vasta sitten joskus. En tiedä koska, mutta se on vähän semmonen eräänlainen juttu ennen kuin mä sitä julkaisen. Katsotaanpas. Mä nyt käyn nakkaamassa toi volsun tonne. Toivottavasti jos siellä olisi joku paikka, niin mä saan jätetty kärrynkin samalla. Olisi sekin siellä sitten pois täältä. No joo, ei täällä ketään ollut. Tähän harmaaseen halliushan, toi on kylmää. Kylmää tilaa, se on joku 14-15 metriä leviä. Mitä siinä mahtaa pituus olla parikymmentä? Niin. Tuohon halliin sijoitamme talveksi Volkswagenin. Ja mä rupeen tossa nyt purkamaan toi keltainen osuus, se on lämmin hallia. Lämmintä hallia toi. Siinä oli aikana yksi firmasin keltaisessa halli, missä mäkin olin joskus 90-91 töistä. Tai 899, millaisen toi. En mä nyt enää muista, mutta kuiten niin. Mä nyt tiputan volkkaria alas, niin kun rupeen enempi satamaan tästä. Nyt ei tukku noita tihua vaan. Jees. Nyt en kärry sit tuoda huomenissa, mutta oli nyt tämmönen satteesta taukohetki, niin ajattelin mä tuon toi volkkari, ei tarvitse tuossa sit satteen liinojen kanssa, se on paljon nopeampi. Sit vaan koukku irti kärrystä, niin jos vaikka sataiskin, niin ei paljon kastu. Yep.